Stradivarius-viulut on tosi kuumaa kamaa. Jos tommosen satoin vuosia sitten tehdy viulu esimerkiksi hävittää tai vaikka hajottaa, niin siinä saa kyllä käydä aika pitkään isin kukkarolla. Rahat voi käyttää myös toisella tavalla. Stradivarius-basisti Jari Kainulainen on hankkinut itsellensä aikamoisen basson ja aivan järjettömän kalliin maastopyörän. Pyöräilykypärän käyttö on nykyään Suomessa pakollista, mutta bassonsoitossa ei vielä ainakaan tarvitse käyttää kypärää. Tai kyllä siinä voisi.